Se kiva esimerkiksi Provinssin tapaisessa festareissa, että täällä on niinku bändien kirjo on niin laaja, että täällä on niinku arkista lähtien joka tyylisuuntauksia. Se tavallaan itselle ihan mukava festari, että jos on pehkää tuommoista viemärikorinaa festareilla, niin ei sit jaksa itse, että yleensä sitten tota noin, niin lähinnä kaipaa keikarkeen sitä omaa rauhaa, mutta täällä on ihan kiva. Ja sit plus, että on paljon tuttuja, että ketä on kiva nähdä, ketä yleensä festareilla. Mä tykkään Provinssista itse sen takia paljon, että mä oon käynyt paljon täällä itse niin kuin asiakkaana ikään kuin dikkailemassa bändejä. Nyt on hienoa päästä itse sitten vetää tuonne lavalle. Että tavallaan nyt on Provinssi plakkarissa, niin unelma on, että Roskilde joskus pääsisi vielä tykittämään, niin sitten olisi niin kuin homma hallussa. Hyvää iltaa, Provinssi! Hienoa starto tänään täällä isolla lavalla ja mahtavasti porukkaa paikalla. Jatketaan eteenpäin biisi Eclipse-levyltä. Sen nimi on House of Sleep.
Ihmisiä, ketkä on tullut pyytämään nimmareita paikallisiin kalevoloihin. kaiken näköistä. Kyllä ne hirveän kiinnostuneet on suomalaista musiikista. Ja ollaan kovasti kehuttu ja yritetty ihmisiä saada haalimaan käsiinsä. On siis 70-luvun progressiivisia proge-bändejä, suomalaisia seisaribändejä, mitä aika paljon. Pekka Pohjolat ja Vigvamit ja muut. Pisti tavallaan ja tavallaan niin kuin meidän osittaiset vaikutteet on myös lähtösi. Ne oli tavallaan ensimmäisiä jäppisiä täällä, ketkä yhdisteli suveneeristi vähän niin kuin progempaa rockia ja kansanmusaa. Ja kyllä ne tuntuu, että ne olisi niin kuin jonkin suuntaan mennyt läpikin jopa. Ja kyllä, jotka haastiksi tekee, niin tästä uudesta levystäkin, kun tässä on käytetty Kalevala-aiheita, niin kun ollaan kysytty niin kuin levyn teemasta ja muuta, ja kun mainitsen niin Kalevala, niin kyllä se suurin osa on niin kuin silleen, että jep, tietää missä niin kuin liikutaan. Että niin kuin epos on silleen tuttu, tuskin kaikista on varmaan lukenut, mutta kuitenkin uskon, että bändi on varmaan vienyt kyllä suomalaista kirjallisuutta ja runoutta ihan mukavasti maailmankartalle. Mm. Last day,